No niin. Tervetuloa Helmareiden EM-kisajoukkueen julkistamistilaisuuteen. Englanti ja Suomen avausottelu lopputurnauksessa häämöttää enää kuukauden päässä. Suomen naisten A-maajoukkueelle tämä on historiassa neljäs kerta, kun se on edennyt Euroopan mestaruuskisoihin. Päävalmentaja Anna Signöl on nyt tehnyt valintansa 23 pelaajasta, jotka taistelevat Espanjaa, Tanskaa ja Saksaa vastaan turnauksen alkulohkossa. Tässä ovat Helmarit kesän 2022 EM-lopputurnaukseen. Suomi menee kisoihin 8 vuoden tauon jälkeen! Tämä ei todellakaan ole mikään yhden pelaajan näytös. Tämä on yhtenäisen joukkueen menestys. Helmarit.
koko Suomen yhteinen inspiraation lähde. These are the players you have chosen for Euro 2022 final tournament in England this summer. Describe the team and the process of making the selections. Yeah, first of all, I get very emotional of these videos. It's fantastic. I am, of course, hugely honored and proud of being one of 16 national coaches in Europe that can actually have the possibility to select the team. And it's fantastic to have Finland in this tournament. Yeah, this has been, of course, a really, really difficult process. The whole technical staff been involved, and we have done this work for many, many months. And before that, so we started, of course, already when we qualified for the Euros. And it is tough decisions to make when you deal with people's careers and people's lives, but we have selected a squad that we believe in are the best players that can contribute to Finland being successful in the Euros. And the squad is versatile. We think we have many different skill sets in the squad. We have experienced players, and we have players that performed really, really well lately. And I think that this squad would complement one another brilliantly. And of course, for all the players that haven't been selected, that's tough. And that's a part of the elite sport. I want to thank all the players that have been a part of taking Finland to the Euros. And that's been really important. We have also, not just these 23 players, we have also selected two reserves that will be with us from pre-camp one, the 20th of June. And that's one for reserve for the goalkeeper, and that's Paula Miloja. She will be with us the whole time. And if anything happens to a goalkeeper, we are under the, of course, we are, yeah, if a doctor is actually cancelling out a player, we are able to, even when the competition starts, we are able to change goalkeepers. So Paula will be with us the whole time. We have also a reserve player for the outfield players, and that's Kaisa Collin. And she will also be with us anyway up until the competition starts, because after the 7th of 24 hours before the game, the first game of the tournament, we are not allowed to change any outfield player, regardless if they get injured and have the doctors agree or sign off, you can say. Yeah, so we have also, on top of that, we have some players also on standby at home. Yeah. The team will get together on the 20th of June in order to do final preparations for the time in England. Tell us about the plan and schedule for the pre-camps and the two friendlies ahead of the Euro group stage matches against Spain, Denmark and Germany. Yeah, we have the get-together already the 20th of June, and that can seem like a long time, but it's necessary to get together. And first of all, with the first camp week in Finland, we will focus on getting our fitness level up so that we can compete in the Euros. It's for actually getting also for the players that have been not playing
and training with the club teams that finished in Europe already for some weeks ago. It's important for them also to get their fitness level up and some some football conditioning training. But it is for actually being able to play three matches in a very short consecutive period. We will in end of that first week we will play against Japan in Turku, and that's a very skillful team, top ranked in the world, and I think that will be important for us to play these good teams so that we it reflects the games that we have in the Euros. We will after that go to Holland, and there we will focus more on tactical training, set plays, and in the end of that week we will play against Holland in Twente. And that's also, as you know, the European Championship holder. So another top team. And after that we go to England and the Euros. And then we start to focus on the matches, of course, there. But it's a really good planning and program that we have running up to this, and I think we will be fully prepared when the tournament starts. Right, thank you, Anna. Siirrytään sitten Tuijaan ja Emmaan. Tuija, aloitetaan susta. Sulla on nyt edessä uras kolmannet EM-kisat. Minkälaisia tunteita valintajoukkueeseen herättää? No tuli kylmät väreet, kun katsoi tuossa tämän videoa. Et ihan mahtava video tehty meistä ja ylpeä, iloinen, motivoitunut, energinen. Tosi paljon tunteita tällä hetkellä kropassa ja mielessä, että todella, todella innolla odotetaan, että näitä kisoja on saanut odottaa jo aika pitkään ja nyt ne on vihdoin tulos. No, kun sä katsot tätä nimettyä ryhmää, niin miten kuvailisit helmareita ja teidän vahvuuksia joukkueen? No kyllä mä sanoisin, niin kuin Annakin sanoi, että me ollaan tosi monipuolinen joukkue, että meillä on oikeastaan pelaajia, muutama pelaaja joka pelipaikalle, jotka voisi olla myös avauksessa, että ollaan tosi tasainen joukkue, että ei olla yhdenkään tai kahden pelaajan varassa millään tavalla ja tosi monipuolinen, että siinä on joka hyökkäykseenkin keski- ja eteläpuolustukseen eri tyylisiä pelaajia, eri vaihtoehtoja, eri peleihin, että ehkä se monipuolisuus ehkä vahvuutena ja sitten myös se meidän joukkueen henki, että kaikki toivoo toisilleen aina parasta ja tsempataan toisiamme ja ollaan niin kuin tosi vahvoja joukkueena. Niin mä luulen, että se on yksi kans iso juttu meille. Hyvä. Kiitos Tuija. Emma, tämä on sinulle puolestaan ensimmäinen kerta helmareiden kanssa EM-lopputurnauksessa. Mitä odotuksia ja ehkä toiveita sulla on turnausta ja koko kokemusta ajatella? Joo, mä olin tosiaan ollut just loukkaantuneena ennen niitä viime EM-kisoja, missä helmarit oli mukana ja ensi tehtynyt kuntoutua siihen kisajoukkueeseen. Ja muutenkin mä olin just vasta noussut siihen A-maajoukkueen rinkiin. Mutta nyt kun on itse käynyt tämän koko meidän matkan läpi tuonne EM-kisoihin, niin on tajunnut, miten kovan työn takana se arvokisapaikka on ja et miten vaikea sinne on päästä. Siksi mä ehkä toivonkin, että osaisi sitten nauttia joka hetkestä siellä turnauksessa. Et siellä tulee varmasti ole tosi haastavia pelejä, mutta mä toivon, että me pystyttäisiin esiintyä siten, että meistä voitaisiin olla ylpeitä. Ja esimerkiksi ne pikkuset tyttöfutarit, jotka on seurannut meidän matkaa, niin ne näkisivät, että Suomen kokoinen maa pystyy ja kuuluu pelata arvokisoissa. Ja että ne pystyisi itse unelmoida, että nekin pelaisi kisoissa joku päivä Suomi-paita päällä. No, miten valmis sinä henkilökohtaisesti ja helmarit joukkueena on tähän ainutlaatuiseen ja tulevaan koitokseen? Ja no henkilökohtaisesti mä koen, että mä oon ainakin paljon valmiimpi, mitä mä olisin ollut silloin viime kerralla, kun helmarit oli kisoissa. Et nyt mä oon saanut aika monta aamaottelua jo alle ja saanut pelaa aika kovinkin maita vastaan. Ja lisäksi me oltiin alle 20-pisten kanssa MM-kisoissa, että on jonkun verran silti arvokisakokemusta niin kuin nuorten puolelta. Ja no seurajoukkueessakin mulla oli suht vahva kausi ja sain paljon peliaikaa Englannissa, missä on aika kova tasoinen se sarja ja sai kovia pelejä.
Ja sitten taas, no joukkueenakin mun mielestä meillä on mennyt valmistautuminen tosi hyvin, että esimerkiksi se alkuvuoden turnaus Ranskassa oli mun mielestä tosi tärkeä, että me saatiin siellä 3 kovaa peliä, jotka oli tärkeitä. Ja no MM-karsinoissakin esimerkiksi se Ruotsi-ottelu oli mun mielestä tosi hyvä mittari, että näki, että missä me mennään. Ja niin, no joukkueena kanssa iso plussa on se, että me ollaan oltu kauan yhdessä ja pelaajat tuntee toisensa tosi hyvin. Ja no meillä on ollut sama päävalmentajakin muutaman vuoden nyt, että kaikkien pelaajien pitäisi tietää, että mikä on niiden rooli kentällä ja mitä odotuksia niiltä vaaditaan. Hyvä. Kiitos Emma. Seuraavaksi media voi sitten esittää kysymyksiä, eli viittaakaa sieltä, niin me jaetaan vuoroja teille ja Roope tuo mikin sinne Joonakselle edeksi. Mä voisin Tuijalle sen verran heittää, että sä olit mukana 9 vuotta sitten. Se päättyi siinä, että teitte 1 maalin ja saitte 2 pistettä, mutta olitte kuitenkin aika lähellä itse asiassa päästä jatkoon. Mä muistan sen tilanteen siinä lopussa. Mitä siitä turnauksesta sä niin muistat päällimmäisenä ja mitä siitä turnauksesta voi niin ammentaa oppia, mitä tulee tähän tulevaan koitokseen? Jos mä oikein muistan, niin me pelattiin 2 tasuria siinä ja otettiin Ruotsilta pataa, että sinänsä tavallaan kovat tulokset, siinä oli kuitenkin, oliko siinä just Tanska ja Italia, joo, siinä vastustien, että silleen niin kuin kova juttu saada tasapelit, mutta totta kai meitä harmitti se, että me jäätiin siihen niin kuin lohkovaiheeseen. Ja, mutta niin, siitä me voidaan ottaa tosi paljonkin juttuja mukaan. Et meillä on kuitenkin useampi pelaaja, jotka oli siellä mukana, niin me halutaan totta kai tuoda sitä kokemusta sit niille, kelle sitä ei vielä ole. Me tiedetään, mitä on olla EM-kisoissa ja mitä kaikkea muutakin siihen sit kuuluu, kuin se, mitä siellä itse kentälläkin tapahtuu. Et siinä on kuitenkin kentän ulkopuolellakin paljon kaikkea, just mediaa ja sitä jonkunnäköistä paineensietoa. Ja mä luulen, että me voidaan vanhoin pelaajin ehkä tuoda sitä kokemusta jotenkin ja olla siinä tukena nuoremmille. Ja sitten pelillisesti totta kai niin kuin osataan. Ja kyllä mä luulen, että nekin, jotka ei ollut niissä kisoissa, niin osaa tällä hetkellä niin pelaa kuitenkin rentoutuneesti. Ja vaikka se on niin kuin tosi iso asia olla siellä kisoissa, mutta että ei se mene yli se stressaaminen ja että peli menisi siitä sekaisin, että mä luulen, että meillä on sen verran kyllä kokemusta kaikilla pelaajilla, että osataan, niin kuin, osataan latautua oikealla tavalla, että ei, tai ei liian kovaa, vaan silleen hyvällä tavalla. Ja ehkä myös sellainen positiivisuus mulla jäi siitä viime turnauksessa suurimman osan päälle, tai mieleen, että siinä oltiin joukkueen tosi tiiviinä ja meillä oli tosi kivaa siellä yhdessä ja vaikka just sen hävitynkin pelin jälkeen, niin tuntui, että ei ollut ikin yksin. Että me oltiin vahva joukkue ja sitä mä toivon, että me tullaan myös näissä kisoissa olemaan. Ja niin, odotan myös, että saataisiin myös voitto sitten. Että sitä ei viime kisoissa tullut, että nyt on silleen hampaankolossa ja näin. Että joo, tosi paljon voidaan ottaa hyviä juttuja mukaan. Anna, what kind of goals do you have for the Euros? Well, we have talked about goals, and we have not finished the final discussions. So we have that to do when we are assembling now at the first camp. We have. I think we are quite almost there, what we want to have out of these result goals and all the other goals, of course, but I guess that you're interested in the result goals. Yeah. So we come back with that. Pelaajilta. Kisat siirtyy vuodella eteenpäin. Mitä tässä on vuoden aikana tapahtunut ja minkä takia te olette parempi joukkue kuin vuosi sitten? Mä voin vaikka aloittaa. Et tosiaan, niin kun, jos ajattelee ikärakennettakin joukkueessa, niin tällä hetkellä, jos ajattelee, että 94-set on ehkä ne, ketä on eniten, niin tällä hetkellä aivan priima iässä. Ja
kaikki pelaajat pelaa kovissa seurajoukkueissa ympäri Eurooppaa ja on myös pelaavissa rooleissa. Et se on tällä hetkellä tosi hyvä tilanne. Ja ehkä myös se, että toki se oli jotenkin se kaus, kun oli korona ja näin, niin se oli jotenkin katkonainen. Et nyt tuntuu, että kaikki on saanut pelaa taas vuoden siihen lisää ja ollaan silläkin tavalla valmiimpia. Ja totta kai myös hyvä tilanne joukkueessa tällä hetkellä, että ei ole mitään suuria loukkaantumisia, mitä oli vielä vuosi sitten. Että mä luulen, että se voi olla meille ihan hyväkin juttu, että ne kisat siirtyy loppujen lopuksi. Joo, ei mulla kyllä ole hirveästi tuohon lisättävää, että Tuija puhuu tosi hyvin, että on samaa mieltä. Otetaan vielä yksi kysymys tässä avoimessa ja sen jälkeen sitten siirrytään noihin ykkösiin. Jatka vaan. Anna, what is condition of Linda Sällström and Amanda Rantanen? Well, Linda Sällström is playing and it's getting better and better. She did really well until she got this injury in the spring and then she rested and we thought that was very good. And now she's been playing quite many games, 90 minutes. So I think she looks, I saw her in the weekend here, so I thought she looked very good. So she's also starting to score goals, which is important for us. Amanda Rantanen, she scored also a goal in that game, Örebro, and then she fell on her arm. And very unlucky because she needed an operation. And she has a cast that she can train with. So we are very positive that she can be in the tournament, and she is as well. So all see that she is selected. I think if Amanda can make it, and we will see how she's progressing, but we're counting on it. But I think Amanda is giving us a fantastic option on the pitch. She is technical, she scores goals, and she is also very good running in behind. And I think she has developed, and her receiving, her tackling skills are better, but not her falling skills then. Hyvä, kiitos. Päätetään tämä johdattavuus tähän, ja Anna ja pelaajat siirtyy nyt Ylen suoran lähetykseen tästä suoraan, ja sen jälkeen on saatavilla yksi ykkösiin haastattelulle. Voitte tulla multa kyselemään. Hyvä, kiitos paljon. Thank you.